No niin, se on leparette. Flogi, ties kuinka monesti voiko ne nyt flogeeksi sanoa. Mutta meillä olisi kysymyksiä postaa, se venäiltiin kuukausi, tulee kysymyksiä. Ja tuli jokunen kysymys. Mitäs mieltä olet siitä, että meiltä kysyttiin jotain? Sitten mä yritin trollata, että jengi olisi kysynyt asiattomia, niin ei päässyt vastaan. Mun pitää kysyä sitten, hoitaa ne asiattomat sitten. Mutta Mr. Santtuks heitti tällä lailla. Voi vaan. Sitten häipy. Ootteko ajatellut mennä Tavastialle? Jos ette oo, niin kannattaa lähettää semmonen demonauha. Voi kuule Santtuks, kun se olisikin niin helppoa. Jos ne vaan meidät huolisi. Kyllä mä luulen, että me mennään sinne, jos me vaan päästään. Että olemme kyllä olleet tekemisissä semifinaalin tyypin kanssa. Että kyllä meitä on varmaan rekisteröity sinne, mutta mä en tiedä, että onko vielä ihan saapa. Mutta se voisi olla semmonen YouTube-meetin paikka, kyllä. Santtu pistää viestiä, kun meillä on Tavastialla keikka. Kyllä se Santtu saat kyllä nimen listaa, se on ihan varma. Mikä on leparijätkien mielestä Hurricanesin top 3 biisiä tai Hurricanesin? Mika? Kolme. Kero on ainakin yksi. Se joo. En mä osaa vastata tommoista. Mika vastaa nyt niin nopeasti. No Mika, sitten varmaan spesiaalisti. Mä en muista niiden nimiä, mutta niitä on monta. Hyräile. En mä hyräile mitään biisejä. Roadrunner. Roadrunner. Sitten. Se oli mullakin. Mikä se on se? Crazy Days. Joo, sekin. Ja sitten on se. Mä en ole paljon, koska se on hyvä bändi kyllä. Se vika on aika hyvä, joo. Joo. Mikä on Leparin jätkien lempibiisi niin kuin Restraintin? Roni on biisien tekijä. Niin omaa tuotantoa. Niin, mikä on meidän paras biisi? Lepari, mä luulen, että me kaikki allekirjoitetaan, mitä sä sanoit. Meillä on vähän ollut hakusessa, mutta sano se nyt. Mä sanon soitannallisesti Stolen Innocence. Uh-huh. Mut sit, jos pitää niinku kuunnella valmista, niin sit kyllä Jaskan kakka. Jaskan kakka, elikkä silloin se on biisi, mille ei ole vielä varsinaisesti annettu nimeä. Se on hyvä edustus. Joo, sinänsä kun se on kaikkein meidän kaunein biisi, niin se niinku äänini on sit kaikkein raain, mutta olemme leparit. Mä saan sen Sintertiivin juon kyllä. Joo, varmaan. Mikä sun suosikki biisi on? Itse ottaisin varmaan soitanallisesti ja fiiliksellisesti Jaskan kakan. Joo. Se on niin monipuolinen tavallaan. Mä menen Makes Me Wanna Crylla kyllä. Heitän tällaisen. Ei paha. Game Over on varmaan kaikkien mielestä kuitenkin se kuningas. Se on ihan paska. Sano näin. Sitten Jack Daniel. Moi vaan sulle Jack Daniel. Hieno, että homma klikkaa. Ootteko äänittänyt mitään vielä? Joo. Se onkin ollut vähän haastavampi homma kuin mä ikinä uskottu. Kerro sä nyt meidän ensimmäisestä äänityksestä. Aloittaa koisotieltä. Ei jumalauta. No, saatiin me ääntä äänitettyä, mutta siinä kun en mä tiedä. Voiks niitä sanoa äänityksiksi? Kyllä me siellä äänitettiin, mutta se oli niinku kaukana sellaisesta musiikin kautta bänditoiminnallisesta äänityksestä. No, todella kaukana. Jonkin sorti MP3 ja varmasti löytyy jostain, mutta onko niissä niin sitten musiikkia? Niitä voisi avata joskus. Se voisi avata ne vitsin salaiset ansiot. Mitä sulla on kokemusta meidän äänittämisestä? Täällä on piuhaa vedetty ja hermot mennyt. Piuhaa vedetty ja hermot mennyt. Kaikki heitetään roskiin jälkeenpäin. Ja mitä aikaisemmin? Meillä on nyt tosiaan se tuottaja ja me oltiin just rumpuja äänittämässä. Mikä kokemus on jäänyt? Moneen kertaan jo, että se on varmaan niin kuin se, mitä eniten työstetty tässä bändissä. Että ammattimies tekee sen nopeasti, niin ne menee tosi hitaasti. Niin, mutta varmasti. Mulla on semmoinen hauska vertauskuva tähän, että tämä uusi äänitystyyli on vähän sellaista, että meillä on niinku hirveä vatio, me otetaan hiekkaa joesta. Sit valuu suurin osa, tää hiekka on siis tää työ mitä me ollaan tehty, se valuu saatana sit läpi, sit sinne jää semmonen yks hippunen sinne pohjalle ja me tehdään tää. Tätä jatketaan. Mutta tietysti ihan saamari paljon, meillä on niinku 100 kiloa hiekkaa tullut ja siellä on gramma kultaa pohjalla. Se on kultaa. Meillä on tosiaan nyt uusimmat ruumpuäänitykset, meillä on ollut tuottajan kanssa yhteydessä, sillä on vähän kiirettä, kun se äänittelee vaikka ketään. Muun muassa Jukka Leppilampea. Mikko Leppilampea, anteeksi. Mutta olemme yhteydessä, jatkamme levyn äänittämistä. Että kyllä tulee tietoa tälläkin kannulla, sit, kun saadaan jotakin aikaiseksi. Ja Game Over alkaa olla jo aika loppusuoralla. Itse asiassa taitaakin olla. Ei voksut. Voksut. Ne vedetään kaikki kerralla sitten. Mr. Jack Flame, moro vaan sulle. Mielenkiintoista kuultavaa, hieno juttu, että et luovuttanut laulajana. Kiitos. Todella paljon kiitos. Toivottavasti pääsitte vielä pitkälle. Kyllä. Sitä samaa toivomme mekin. Iron Maiden vaikutteet kuulee hyvin läpi, mutta mitkä muut bändit on vaikuttaneet teidän musaan?
pitäis sanoa tohon Roni. Roni on biisin tekijä, niin sä saat luvan vastata. Dio, Black Sabbath ja Iron Maiden, jotka mä tunnustan. Loput saat teitä miettiä. Se oli mun mielestä... Jetro tuli paremmin varoon tullut Iron Maidenin rumpaliksi. Se on tässä se bändin juttu. Joo. Että niinku... Masi. Itsellä varmaan jonkin verran tää Rage Against the Machine ja ripaus funkkia. Ei varsinaisesti voi sanoa mikään bändi siihen, mutta yleisesti funkki. Meni ripaus sitä mausteeksi vaan. Mä oon kyllä vähän samalla linjoilla, että nää on vaikutteet, että... Ja sitten aavistuksen verran jopa Pink Floydia. Tässä uudessa niin sanotussa Jaskan kakassa on havaittavissa kyllä. Et siinä on meidän vaikutteet. Hyvin monipuolista. Käytättekö metronomia treeneissä keikoilla? Ei keikoilla, mutta aina kun treenataan äänkytään. Joo. Elikkä se, me halutaan vähän olla semmonen improviisi, semmonen bändi, mikä vähän niinku elää sen musa elää keikoilla, mutta sitten nyt ollaan viime aikoina alettu käyttää sitä. Teillä ei Mika kiihdyttele aina, niin hemmetistä. Pysyy vähän aisois toi. Jos me Timeless Feetsin kanssa saadaan joskus koko paneeliä kuntoon, niin päästäänkö lämpäriksi? No, bändin nimen perusteella voi mitään sanoa. Teikö se koko pano ja sitten katsotaan uudestaan. Elikkä pääset... Pyydä olla, että saa olla eka ja tuotte viko. No, mutta ne puhuukin lämpäristä, että ne lähti nöyrästi. Mun puolesta saat, ollaan yhteydessä. Vai mitä mä siin? Se on meidän nimi aina. Ollaan yhteydessä, ei huono ajatus. Janne Immonen, kuinka kuuluisa bändi on Limp Restraint? Masi, kuinka rauhassa sä saat olla armeijassa? Näin kuuluu, siis nimmareit tullaan kyselemään niin kuin joka kulman takaa, ne meinas ylentää mut suoraan Everstiksi. Ei nyt hirveen kuuluisa varsinaisesti. Ja alko pienenä bändinä, se oli pieni bändi, mutta tää paisu jättiläiseksi. No. Mikä menee samoin? No mä joudun vittu koko ajan pistää punaista Axl Rosella, kun se haluaisi jammaa. Niin. Ja meitä pyydettiin niinku Iron Maiden keikan pääesiintyjäksi. Niin pikkuinen. Joo. Me tullaan tekemään kaikkemme, että meistä kuullaan. Sitten Janne Immonen kyllä sit niinku huomauttaa, että itse en kuuntele musiikkia. En mäkään. Pidä toi. Kaikki musa on paskaa ja se on tosi paskaa. Ja leparit menee siihen välissä. Kiitoksia teille näistä kysymyksistä ja... Kiitos. No. Ei nyt se mä sanoin. Ja meillä on tosiaan tulossa musavideo jossain vaiheessa. Sitten tulee making of matskuakin ja kaikkea, kun mä oon saatu se biisi ensinnäkin valmiiksi. Video on melkein valmis, mutta biisi ei. Hylkeitä. Mut kiitoksia. Ja katellaan. Moi.